Moi! Mä oon fysioterapeutti Ari Virta ja toimenkuvaan fysioterapian lisäksi kuuluu akupunktio ja lymfaterapia. Lymfaterapialla pyritään taistelemaan turvotuksia vastaan ja akupunktiolla ollaan saatu hyviä kokemuksia esimerkiksi päänsärkypotilaiden hoidossa. Urheiluvammojen parissa mä oon toiminut lähestulkoon 20 vuotta ollessani MYPAn fysioterapeuttina. Lyhyitä pestejä mä oon tehnyt myös juniorimaajoukkueiden mukana. Muita harrastuksia mulla on lukeminen ja työmatkapyöräily, mutta kaikista lähintä sydäntä on jalkapallo ja sen takia mut löytää helposti jalkapallokatsomosta ja työn parista mut löytää Aktiivilta Kymenlukolta. Tervetuloa! Aktiivi on liikettä.